ihan vissi kove räkkäri oli. Ja näpäs päälle. Vittu, että oli hyvä hei! 250 sakkoa pitäin itse! Joo, mä voin ottaa pienen sakonkin siitä. Se oli hieno! Se oli ihan reeneistä toista. Aivan loistava! Siis se oli ainoa mun vaihtoehto, ei siinä ollut... Se oli yksi chanssi! Ai vittu! Ai se löyty sieltä taas! Siis mä voin ottaa se totta kai! Se on selvä. Mut oli se hieno maali kyllä. Oli, ja oli hieno tuotos. Niin. Jumala siellä katsoo. Häh? 2018 ei tulle, kun tuli tässä. Joo. Se oli reenattu kikka. Se oli ainoa, mitä mun kikkapankissa oli, mutta sattu menee ja hieno.